Tervetuloa Back on Trackin maahantuontiin. Täällä kameran takana on Krista ja Maikkis. Olemme töissä täällä Back on Trackilla ja saatiin vieraaksi. Fyssari ratsastaa, eli kerrotko tarkemmin kuka olet ja mitä teet? Kyllä. Tea, somettelen tuolla IG:ssä Fyssari ratsastaa tilin takana ja fysioterapeutti ammatiltani ja siihen sitten toi mun sometilikin liittyy. Ja näitä fysioterapeuttikuvioiden takia myös täällä tänään. No niin, eli sä teet siis paljon töitä myös ratsastajien kanssa ja itsekin ratsastat, niin mitkä on niitä ratsastajien heikkoja kohtia niin sanotusti tai niitä ongelmakohtia? Ihan ehdottomasti täytyy nostaa selkä, sekä nuoret että vähän vanhemmat harrastajat ja varsinkin nuorten keskuudessa polvi, toki vähän vanhempienkin keskuudessa myös. Onko sulla jotain semmoisia suosituksia, mitä sä suosittelisit näille selkävaivaisille ihmisille, esimerkiksi näistä meidän tuotteista? Mitkä olisi sellaisia, mitkä voisi auttaa? No teidän tuotteista esimerkiksi fysiosarjan selkätuki, kevyt, erittäin kevyt, pieni kompressio, varmasti toimiva myös siellä ratsastaessa, satulassa. Ja polvivaivoihin myös samaa sarjaa olevaa tukea. Pientä kompressiovaikutusta ja tukea ja lämpöä sinne polvelle. Mutta hei, myös liikettä. Sitä ei saa unohtaa. Mitkä se on sun omia suosikkeja sitten Back on Trackin tuotteista? Mä tykkään nyt teknisistä vaatteista. Mä en urheile muuta kuin teknisillä vaatteilla ja ne on ehdottomasti mun suosikkeja. Kiitoksia paljon tästä tietoiskusta.